ihan... Joo, tänne mä jonnekin meen. Niin, mä voin mennä tästä. Joo, toi on hyvä paikka ja saavatko se olla siellä. Ja otetaan niin, että mä kuvaan tätä vähän aikaa. Sanotaanko nyt semmonen 10 sekuntia, 5 sekuntia. Ja sit sen jälkeen voit kiljasta. Ja Maria kääntää päänsä saman tien sinne suuntaan. Sitten leikataan seuraavaan kuvaan. Otetaan tommonen kaatunut puunpala, mä menen kattoon siitä. Joo. Joo. Ja Heidi voi ehkä mennä jo maskihommiin kattoo. Aloittanut kuvaa. Mä sanon että koska olkaa hyvä kun voitte aloittaa tekemisen. Ja kanava käy, olkaa hyvä. Mä löysin täältä. Hyvä! Hyvä, tuu kattoo. Okei, oota siellä, mä tuun kohta. Täällä on ihan kauhean pitkä. Tästä tulee kyllä hyvää. Okei, onko se riittävän vahva? Kyllä se kestää. Eiks kestä? Okei, no ota se sitten. Ei tarvitse puhkoota. Okei, hyvä. Ja pois, se oli hyvä. Tie on valmiiksi veren. Sä voit vaikka niinku, että hei rosti. Kyllä se tuoksuu. Kyllä se tuoksuu, kun kannen ottaa pois, niin... Tee myös silmää vaipia. Jos se sajoi just tolleen ihan silmäkulmaa. Mä en nyt enää sitä avaa kyllä silmääni. Eihän se oo menossa silmään. Ei, jos se on siinä siis vieressä. Jos ei se lähde valuu tosta pahasti, niin sori. Ai jää. Joko siinä on riittävästi? Ei me nyt ole niinku iso formaata. No joo, jees. Pesais nyt se niinku jatkumassa valuu. Niin. Joo, mutta ei se oo silmän lähellä nyt, et silleen. Ja. Nyt mä tiedän, mennään tonne. Sitten lähdetään ihan sinne kuusikkoon. Ja sitten vähän ajan päästä kuvataan. Mitä kupla täällä? No, älä siitä välitä. Se ei kuule pilaa sun kartanlukua se kupla. Mä laitan tää No, mä odotan. Voit maksaa. Me käytetään silleen, että me Mä en uskalla mennä. lähellä sitä teidän avantoa. tuli yksi pikku komplikaatio tähän.